Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän meidän webinaariin tekoälyn vesilaitoksissa. Me ollaan tässä syksyn mittaan suunniteltu tällaista webinaarisarjaa, jossa me käsitellään kahta tällaista päivän polttavaa teemaa tässä meillä, mitä vesihuoltolaitoksista on noussut syksyn ja viime kesän aikana esille. Ja toinen niistä on tekoäly ja toinen on tällaiset tietoturvalliset mobiiliyhteydet. Ja tällä kertaa me nyt sitten keskitytään tähän tekoälyyn. Mun nimi on Tero Auvinen, mä toimin Liningilla meidän digiautomaatio-osaston päällikkönä ja sitten mulla on mukana Robert Wölcker SAPilta. Ja meidän tämä agenda tässä menee sillä tavalla, että Robert käy ekaksi hieman aluksi läpi sitä, että millä tavalla yleisesti tätä tekoälyä on ja tällaista niin kuin ajatusta ja avaa teille kuulijoille sitä, että mitä tekoäly on ja millä tavalla tällaisia tekoälyhankkeita olisi, mihin olisi hyvä siinä keskittyä. Ja sitten sen jälkeen, Robertin osuuden jälkeen, niin mä käyn hieman läpi sitä, että mitä tekoäly voisi olla vesilaitoksissa ja mitä sitten asioita me ollaan jo mahdollisesti täällä vesilaitosympäristössä tekoälyn osalta tehty. No niin. Hyvää huomenta myös omalta puolesta, eli tosiaan nimi on Robert Wölcker. Mä oon SAPilta, vedän siellä meidän myynnin tukea ja nyt viime aikoina me ollaan tosi paljon puhuttu sielläkin puolella tekoälystä, miten etenkin se liike-elämässä tekoäly soveltuu. Joten mä käyn nyt lyhyesti vähän läpi, että mitä se tekoäly mitä on ja mitä se määritellään. Aika paljonhan me mielletään, kun sanotaan tekoäly, niin sieltä tulee ensimmäisenä mieleen ne niin kuin viimeisimmät kehitykset, että nyt on niin kuin ChatGPT ja muut esillä. Toisilla saattaa tekoälystä tulla mieleen Hollywoodista tutut Terminaattorit ja Skynetit ja vastaavat, mutta loppupeleissä siitä on kyse aika semmoisesta fundamentista niin kuin tieteen alasta. Vähän sekoittuu tietojen käsittely ja vähän matematiikkaa ja nyt niin kuin viime aikoina tekoälyssä on tapahtunut semmoisia tiettyjä uusia muutoksia ja innovaatioita, jotka on nostanut asiat niin kuin jälleen kerran pään pinnalle ja nyt niin kuin keskustellaan asioista eri tavalla ja ne avaa meille täysin uusia mahdollisuuksia. Mutta loppupeleissä kyse on tieteen alasta, matematiikasta, tietojen käsittelytieteestä jolla halutaan käytännössä tuoda tämmöisiä niin kuin, ihmiselle olennaisia elementtejä tietokoneen tehtäväksi. Eli jos me lähdetään vähän niin kuin purkamaan tekoäly auki, puhutaan siitä, että mikä on älykkyys, mikä on äly, ja ehkä se termi tai luokittelu, mitä siinä ollaan käytetty aika usein, on se, että älykkyys on ratkaista monimutkaisia ongelmia. Ja sitten kun aletaan purkaa siitä alas, niin tekoäly on käytännössä näiden kompleksien ongelmien ratkaiseminen tietokoneiden tai ohjelmien tai mallien avulla. Ja siinä kohtaa jo huomaa, että tekoäly on aika paljon muutakin kuin Terminaattori tai ChatGPT, koska siihen alle kuuluu aika paljon. Ehkä klassinen semmoinen, mitä on ollut jo hyvin pitkään olemassa ja sovelletaan hyvin laajasti, on koneoppiminen. Ja koneoppimisessa niin kuin ehkä se pääpointti on se, että sen sijaan, että me annetaan tietokoneelle tietyt säännöt tai tietyt toimintatavat niin kuin kovakoodattuna, että annetaan heille, että nyt tässä järjestyksessä pitää tehdä tämmöisiä vaiheita, niin otetaankin kasa dataa ja annetaan sen tietokoneohjelman niin sanotusti oppimaan ja käsittelemään sitä dataa ja itse sitä kautta löytämään sieltä aiheita mitä sen pitää tehdä. Eli aika niin kuin usein tunnettu alue on segmentointi, klusterointi, eli se löytää sieltä niin kuin semmoisia data-alueita, jotka on hyvin lähellä toisiaan. Käytetään
vaikka kuluttajatutkimuksessa tai vastaavassa, jossa sanotaan, että luokitellaan ihmiset, jotka tykkää mansikkajäätelöstä ja suklaajäätelöstä ja vaniljajäätelöstä eri klustereihin ja pystytään sitä kautta optimoimaan esimerkiksi markkinointia heille. Ihan klassinen koneoppimismalli. Sitten sitä käytetään aika paljon ennustamisessa, kysynnän ennustamisessa, miten sää vaikuttaa jäätelön syöntiin, jäätelön kulutukseen ja näin pystytään niin kuin etsimään isosta datamäärästä, että mikä on ne sentimentit esimerkiksi kuluttajissa käyttämään ja kuluttamaan tiettyjä alueita. Ja tämä on aika pitkälti näitä esimerkkejä, mitä koneoppimista löytyy. Kolmas on ehkä semmoinen, että löydetään datasta semmoisia poikkeavuuksia, että sanotaan, että tästä datamäärästä meillä on 10 miljoonaa riviä dataa ja itse asiassa täällä on 3-5 semmoista, jotka osuu ulkopuolelle. Pystytään niitä poikkeavuuksia sieltä datan sisältä löytämään. En lähde nyt kovinkaan siis pidemmälle siitä, että miten näitä opetetaan näitä koneoppimismalleja, mutta koneoppimismalleja ne voi joko oppia itse sen datan perusteella tai sitten sä voit antaa niille valmiiksi klassifioitua dataa, mutta siellä on erilaisia malleja miten sitten koneoppimismallit pystyy sen datan perusteella oppimaan ja löytämään siellä ne halutut asiat. Sitten kun mennään koneoppimisesta vähän syvemmälle, me puhutaan syväoppimisesta, deep learningista ja siitä nyt aletaan sitten menee ehkä tähän niin kuin tämän vuosituhannen niin kuin alueelle. Etenkin nämä neuroverkot on malli, jotka on ollut tieteellisesti olemassa mallina jo hyvin pitkään, mutta nyt me päästään siihen pisteeseen, tai ollaan viimeisen 20 vuoden aika päästy siihen pisteeseen, että me oikeasti pystytään näitä skaalautuvasti isolla pensselillä soveltaa. Ja neuroverkot on sitten taas semmoisia, että ne niin kuin opettaa itsensä parametrien avulla ja pystyy sieltä esimerkiksi tunnistamaan sitten hyvä niin kuin klassinen ja se ensimmäinen esimerkki, onko kuva kissa-koira tyyppinen. Eli ne niin kuin opetat niitä kasan kuvien avulla ja sitten sen jälkeen ne pystyy sieltä tunnistamaan, onko kuvassa kyse tietokoneesta, onko kyse kännykästä, kamerasta, koirasta, kissasta ja niin eteenpäin. Tätä käytetään sitten hyvin laajasti joko esimerkiksi laadunvalvontaa tuotantolinjoilla, kun aletaan niin kuin tutkimaan, onko tuote, mikä on tuotelinjoilta tai valmistuslinjoilta tullut ulos, onko se semmoinen, miltä se pitäisi näyttää, onko kaikki ruuvit paikallaan ja niin eteenpäin, jotta pystytään niin kuin tehdä laadunvalvontaa automaattisesti. Tämä on niin kuin kuvan tunnistusesimerkki. Aika paljon näitä on käytetty myös pelien automatisointiin, että nyt ollaan pystytty kaikennäköisiä tietokonepelejä koneen avulla pelaamaan, mitä on luultu, että on mahdollista vaan niin kuin ihmisten avulla. Ja sitten kun tästä lähdetään vielä syvemmälle, niin sitten me aletaan päästämään näihin ehkä kaikista uusimpiin. 2017 Googlelta oli tullut ulos tämmöinen Transformer-arkkitehtuurin tieteellinen pamfletti, joka sitten käytännössä mahdollisti sitten näiden niin sanottujen foundation-mallien tulo tälle maailmalle. Eli nämä on niin kuin massiivin isoja neuroverkkoja ja käyttää tämmöistä uutta transformer-arkkitehtuuria. Ei mennä sen syvemmälle siitä, mutta se käytännössä mahdollistaa meitä kouluttaa niin kuin massiivisia datamääriä ja näitä neuroverkkoja. Ja siitä on tullut oma tieteenlaji siitä. Eli kaikki tähän asti on ollut datan tulkitsemista, datan klassifiointi, datan ymmärtäminen ja sieltä niiden poikkeavuuksien löytäminen. Ja nyt me ollaan päästy uuteen, eli tähän niin kuin generatiiviseen tekoälyyn. Eli sen sijaan, että me pelkästään olemassa olevaa dataa ymmärretään, niin nyt me pystytään luoda sitä, eli luoda kuvia, luoda videoita, luoda tekstiä. Ja tämä on tämä uuden generatiivisen AI:n alue, joka osuu tähän syväoppimiseen ja osuu näihin foundation-malleihin näin. Tämä on se niin kuin kaikista, josta niin kuin ChatGPT on käytännössä nostettu tämän pinnalle, mutta nyt me puhutaan niin kuin ihan massiivisesta määrästä uusia generatiivisia AI-malleja, jotka on viime aikoina
tullut käyttöön. Ja vaan ChatGPT, kun tuosta jo nostin esille, niin yksi näiden generatiivisten AI osa-alueen on tämä kielimallit, eli ne ymmärtää kieltä, puhekieltä, kirjoitettua kieltä, osaa luoda sitä, eli kaikki me ollaan todennäköisesti ChatGPT käytetty, mutta kielimalleihin lisäksi on sitten generatiivisen AI, on just nämä mun mainitsemat kuvat, äänet, videot, on ihan mahdottoman hienoja esimerkkejä siitä. Viimeinen mitä mä kokeilin, oli EUn tekoälylainsäädäntö, on niin kuin hieno pitkä kirjoitus, siellä on paljon byrokraatteja, sitä luonut, aivan mahdoton lukea ilman, että nukahtaa, mutta ammuppa se tommoseen generatiiviseen tekoälyyn, joka luo ääntä, niin voit luoda siitä itsellesi oman podcastin, jossa sitten 2 henkilöä keskustelee sitä mielenkiintoisesta aiheesta. Eli tosi paljon tämmöisiä aiheita. Tämä on ehkä se niin kuin luokittelu niin kuin isossa kuvassa, että kyse ei ole mistään sen kummosemmasta kuin oikeastaan niin kuin eri malleista. Nyt viimeinen hetki tai viimeisen 10 vuoden aikana on ehkä tapahtunut sitä, on keksitty uusia arkkitehtuureja, on keksitty uusia laskentamalleja, on keksitty uutta rautaa, jolla tätä laskentatehoa ja opetusta on pystytty käytännössä tekemään paljon nopeammin. Nyt kun ollaan päästy vähän siihen niin kuin uudempaan ytimeen, puhuttiin kielimalleista, niin sekään ei ole ihan niin, että miten ne sovelletaan, miten me saadaan ne niin kuin liikkumaan sitten kohti meidän liiketoimintatarpeita. Kielimallit itsessään on opetettu datan avulla, jotka yritykset kuten OpenAI, Anthropic, Meta ja Google ja niin eteenpäin on kerännyt ja sitten sen jälkeen opettanut käytännössä heidän malleja sen perusteella. Voidaan kuvitella niin, että koko internet on otettu ja annettu sinne heille. Me ollaan päästy siihen pisteeseen, että käytännössä ei ole ainakaan internetissä saatavilla enää lisää dataa, jota ei, jos näille ei ole opetettu. Näihin on mennyt satoja miljoonia dollareita tähän opettamiseen sen takia, koska se käyttää tosi paljon energiaa, tarvitaan tosi edistyksellisiä mikrosiruja ja pitää ostaa kaikkea tätä dataa, jonka takia käytännössä niin kuin kielimallien tekeminen ja opettaminen ei ole ihan jokaiselle saatavilla. Mutta näiden kielimallien käyttäminen voi sitten olla aika monelle mahdollista. Eli käytännössä kielimallilta, kun pyytää sitä suunnittelemaan seuraavaa lomaa, vaikka Rhodoksen matkaa, niin annat sille preferenssit, että mistä tykkää ja mistä ei tykkää ja kuinka aktiivinen haluaa olla, niin kielimalli pystyy sulle luomaan automaattisesti sieltä 7 päivän agendan Rhodos-matkalle. Mutta kysyt siltä, että no, kuinka monta lomapäivää mulla on jäljellä, että pääsenkö 7 päiväksi menemään, niin kielimallihan ei pysty siihen, eli siellä on jotain dataa, mitä se ei pysty käyttämään. Jolloin mennään päästään tähän keskivaiheeseen, eli AI-järjestelmät. Se tarkoittaa sitten sitä, että näille kielimalleille annetaan pääsy sun omiin prosesseihin, sun omiin datoihin ja muuta vastaavaa. Siinä on eri metodeja, miten tätä voi tehdä, mutta periaatteessa meillä on tässä screenshotissa, tässä kuvakaappauksessa keskellä on Sapin nyt niin kuin esimerkki meidän Copilotista, meidän tämmöisestä assistentista, niin se kun pääsee dataan käsiksi, sisäiseen dataan, ilman, että se niin kuin koulutaan siihen kielimalliin, vaan se pelkästään hyödyntää, eli kun siltä kysyy sitten, että kuinka monta lomapäivää on jäljellä, niin se pystyy sieltä sen sun HR-järjestelmästä sen niin kuin pyytämään ja antamaan, ja lisäät siihen sitten vielä niitä mahdollisuuksia, että sen lisäksi, että se ymmärtää kieltä, niin se pystyy luomaan kuvia ja näin, niin sä saat semmoisen AI-järjestelmän, joka pystyy ymmärtämään sen kielen ja kysymyksen, mitä kysytään, mutta sen lisäksi tuottamaan sille käyttäjälle relevanttia dataa sen omista niin kuin yrityksen sisäisistä tietolähteistä. Ja tämä on myös niin sanotusti, se logiikka on aika lailla annettu tälle kielimalille. Eli sille on sanottu, että kun kysytään lomasta, niin käy katsomassa nämä tästä taulusta, kuinka monta lomapäivää on jäljellä. Eli ihminen on antanut sen logiikan, mitä pitää tehdä.
Ja uusin ehkä tämän vuoden aihe tulee olemaan niin sanotut AI-agentit, ja tämäkin kuulostaa kovinkin futuristiselta, mutta sen sijaan, että ollaan annettu AI-järjestelmälle, ollaan niin sanotusti tietyt raamit, mitä pitää tehdä, kun tietty kysymys tulee, niin AI-agentit toimii niin sanotusti autonomisesti, eli se annetaankin kielimallille. Nyt kun me ollaan kysytty kielimallilta esimerkiksi tässä ensimmäisessä vaiheessa sitä, että luo mulle se Rhodoksen matka, niin mitä jos me tehdään se sama, mutta annetaan sille myös mahdollisuus etsiä lentoja, etsiä hotellimajoituksia, tarkistamaan se lomakertymä ja niin eteenpäin, jolloin sä annat sille kielimallille nämä työkalut ja sen sijaan, että se vaan ehdottaa listan aktiviteetteja, mitä pitää tehdä, niin se osaakin sieltä jo tunnistaa, että hitkonen, että nyt pitäisi tämä lento ostaa ja se pystyy sieltä vertaamaan lennot ja valitsemaan se halvimman ja niin eteenpäin, jolloin tämä autonominen agentti, kun annat sille tehtävän, niin se tekee sitä hetken ja käyttää kaikennäköisiä internethakuja ja muuta ja loppupeleissä pystyy sitten sen loma-agendan luomaan sen lisäksi, että se on tehnyt varauksen lennoille ja hotelleille ja myös niin kuin tehnyt sen lomapyynnön esihenkilölle. Ja tämä on ehkä niin kuin kielimallien evoluutio, mikä tässä on viime aikoina tullut. Ehkä nyt jos mennään vähän tähän futuristiseen ajatusmaailmaan ja näin, me puhutaan tässä vaiheessa kuitenkin tämmöisestä kapeasta tekoälystä. Kapea tekoäly on tarkoitettu, että se on niin kuin tiettyyn tarkoitukseen tehty. Vähän niin kuin toi kuva tuossa, että se tietty käsi, joka osaa tehdä sen tietyn funktion. Me ollaan kaikessa tekoälyssä, mitä ollaan tehty, ollaan siinä alueella. Yleinen tekoäly, tämä keskellä oleva vastaa sitten on terminologia, mitä käytetään silloin, kun se tekoäly on ihmisten kaltainen, ja superälykäs tekoäly on sitten semmoinen, mitä ehkä näkee vielä elokuvissa pelkästään. Ja tämä on hauska ajatusleikki, kun näiden kanssa näitä niin kuin miettii, koska aina kun tämä yleinen tekoäly, eli se, että tietokone olisi jo yhtä älykäs kuin ihminen, niin se tuntuu aina siirtyvän sen mukaan, kun luodaan uusi teknologia, kuten nyt esimerkiksi tuo ChatGPT, onko jo sitten yleinen tekoäly. No kyllähän me ihmisenä löydetään paljonkin puutteita siinä, jolloin se raja siihen yleiseen tekoälyyn koko ajan vähän niin kuin muuttuu, mutta nämä on tämmöisiä klassifiointeja, mitä ehkä muuten näkee. Mutta yleisesti tekoäly ei ole sen kummempaa kuin paljon laskentatehoa, paljon dataa ja näin pystytään sitten tietokoneelle opettamaan asioita. Näin. Kiitos Robert esityksestä. Tämä avasi mullekin paljon tässä asioita ja herätti ajatuksia. Ja mä haluaisin heti sanoa sellaisen, että mä oon keskittynyt tässä mun esityksessä enemmän siihen, että mitä vesihuoltolaitoksissa voidaan tehdä niin kuin tuon verkostonhallinnan puolella tämän tekoälyn suhteen. Mutta mä haluan toki heti sanoa tuossa, kun Robert mainitsi näistä kielimalleista, niin mä oon itsekin tällainen Indutrade Copilot Champion, niin te tuutte saamaan hirvittävästi hyötyä sieltä käyttämällä Copilotia ihan niin kuin tällaisessa päivittäisessä työssä, tekstin käsittelyssä, Exceleiden luomisessa, PowerPointien luomisessa ja sitten siis meillä käytetään tällaisessa SharePoint-tiedostojen niin kuin tiedostohaussa esimerkiksi vaikka tätä Robertin mainitsemaa AI-agentteja. Eli niin sanotusti aika helpolla tavalla pääsee tähän tekoälymaailmaan mukaan ihan niin kuin tekemällä päivittäisiä työasioita tämän, vaikka nyt sitten Copilotin avulla. Robert mainitsi tuossa tämän, että tarvitaan paljon laskentatehoa. Ja minusta tämä on aika hyvä esimerkki meillä nyt sitten tähän meidän vesihuoltolaitoksiin liittyen tällaisesta, niin kuin, että syystä, minkä takia tästä tekoälystä on ihan valtavasti hyötyä. Niin meillä on asiakas, tämä on faktatieto, tammikuun alusta kesäkuun loppuun viime vuonna 340 miljoonaa datariviä, mittausdataa. No me jokainen tiedetään, että tekeekö ihminen 340 miljoonalla datarivillä jotain? Ei, sehän on semmoinen informaatioähky, joka vaan sekoittaa sitä ihmistä.
Mutta kun me mennäänkin sitten vastaavasti siihen, niin kuin siihen tietokoneeseen ja siihen tekoälyyn, niin kun meillä on 340 miljoonaa datariviä, niin sehän parantaa aivan valtavasti tätä niin kuin tekoälyjärjestelmän luotettavuutta, koska tätä äsken mainittua niin sanottua opetusdataa on silloin hillittömästi käytössä. Ja varsinkin vielä, kun me puhutaan vesihuoltolaitoksesta, niin se on hyvin relevanttia opetusdataa, eli se perustuu siihen niin kuin sieltä verkostosta saatavaan mittaustietoon. Tässä tapauksessa nyt sitten vesimäärätietoon ja virtaamatietoon. Ja jos nyt lähdetään sitten vertailemaan, että kun mietitään ihmistä ja konetta tällaisen niin kuin suuren datamäärän niin kuin hanskaamisessa, niin kuin tuossa nyt oli, että jos ihmiset laitettaisiin niin kuin perkaamaan tuollaista 340 riviä dataa läpi, niin siinä menisi ihan valtavasti aikaa ja siihen tarvittaisiin ihan valtavasti resursseja. Ja niin kuin tuossa lukee, että viikkoja ja kuukausia voisi olla. Se olisi altis virheille. Ihminen tekisi helposti, tuossa tulisi tehtyä virheitä. Siellä on noin ison numeraalisen datamäärän pyörittäminen, niin siellä tulisi väistämättä inhimillisiä virheitä. Ihmisen on aika vaikea havainnoida tuollaisesta datamäärästä poikkeamia. Se massa olisi niin iso, että kun sitä lähtisi pyörittelemään, niin havaita sieltä poikkeamia. Sä menisit vaan niihin numeroihin niin sisään, että ei niin sieltä löytyisi. Ja se olisi oikeastikin todella kallista. Tuossa pitäisi olla kymmeniä ihmisiä perkaa tuota dataa. No jos sitten mennään taas tekoälyyn. Tuo 340 miljoonaa datariviä, kun on riittävän tehokkaat niin kuin tietokoneprosessorit, niin se pyyhkästää kohtuun nopeasti läpi se laskenta siellä. Ja se on erittäin tarkka, siinä ei tule inhimillisiä virheitä. Me pystytään sen avulla havaitsemaan sitten näitä poikkeamia. Se piirtää meille sellaista graafia siellä, että millä tavalla esimerkiksi toi vedenkulutus vaihtelee päivittäin. Tässä nyt on kyseinen järjestelmä, on tällainen vedenohjausjärjestelmä, niin miten kyseisellä kullakin painepiirialueella sitten se vedenkulutus niin kuin päivittäin vaihtelee siinä niin kuin kelloajan perusteella. Tekoälyssä luonnollisesti tämä alkuinvestointi on korkeampi, mutta sitten pitkällä aikavälillä se ehdottomasti sitten vähentää kustannuksia. No, mulla oli hyvä keskustelu eilen itse asiassa. Mä juttelin HSY:ltä kehitysinsinööri Raisa Kyrösen pakaa ja sitten Raisa sanoi hyvin, että mä en halua Tero sua sotkea liikaa tässä edettää sun esitystä, kun vaan sparrailtiin tässä, mutta kun mä kävin Raisalle läpi tätä mun esitystä ja jutustelin vähän hänen kanssaan siitä, niin jos me ajatellaan meitä vesihuoltoalalla toimivia, niin me ollaan itse asiassa aika hyvässä tilanteessa verrattuna vaikka nyt sitten paperin valmistusprosessiin, kun puhutaan tekoälystä. Jos me mennään ensimmäiseen paperin valmistusprosessiin, niin tuolla on tukkipuu metsässä, se kaadetaan ja se viedään jollakin rekka-autolla tuonne niin kuin paperitehtaalle, missä se laitetaan tällaiseen, haketetaan siellä ja se menee tällaiseen pulpperiin ja sieltä sitten pulpperista se sitten siitä tehdään sellua ja sitten se sellu laitetaan menemään tuonne niin kuin itse tuohon paperikoneeseen, joka sitten alkaa tekemään siitä paperimassaa ja sieltä loppupäästä sitten siitä tulee erityyppistä paperilaatua ja se leikataan sitten sopivaa mittaa ja laitetaan tuollaiselle rullalle ja sitten se menee sieltä asiakkaalle. Mutta niin kuin huomaatte, niin aluksi oli tällainen tukkipuu ja sitten sieltä toisesta päästä tulee tämmöinen niin kuin paperiarkki. Niin siinä laatu muuttuu, olomuoto muuttuu ja määrä muuttuu tavoitetilassa, koska sitähän siinä pyritään tekemään. Muutetaan se tukkipuu paperiksi. Siinä itse tuossa prosessissa ne ulkopuoliset muuttujat ei juurikaan vaikuta siihen määrään ja laatuun, koska siis se on hyvin standardoitu prosessi, miten se tuossa näet tuollaisen paperitehtaasta tuollaisen niin kuin paperikoneen niin kuin kuvan, niin miten se tuossa niin kuin menee. No sitten taas meillä vesihuoltoalalla, kun tuossa näkyy tuossa ylhäällä toi vedenjakeluprosessi, tuolla toisessa päässä on vedenpuhdistuslaitos ja toisessa päässä on tuo jätevedenpuhdistuslaitos ja keskellä tuolla on sitten tuollainen vesihana, missä kuluttajapiste, joka sitä käyttää. No meillä taas sitten, kun se vesi lähtee sieltä vedenpuhdistuslaitokselta, niin se hanasta kun se tulee, niin se laatu ei saisi muuttua tai ainakaan saisi muuttua paljon. Tavoitetilassa se ei muutu. Se puhdistettu vesi sieltä vedenpuhdistuslaitokselta ja se vesihanasta tuleva vesi täytyisi olla samaa, mielellään samaa. Se olomuoto ei muutu,
se on edelleen vettä. Se vesi lähtee sieltä vedenpuhdistuslaitokselta ja menee sinne vesihanaan, niin se on edelleen vettä. No sitten oli tämä keskustelu, tässä Raisan kanssa puhuttiin tästä määränmuutoksesta, että kun mä väitän tässä, että määrä ei muutu. No, sitä Raisa sanoi, että muuttuuhan se määrä siinä matkalla, että kun sitähän pumpataan sitten näihin vesitorneihin ja muualle, että kyllä se määrä siinä muuttuu. Joo, mutta se määrä muuttuu tiedostetusti. Me tiedostetaan, että me pumppaamme tonne vesitorniin ton verran, mutta periaatteessa se, että jos me tuotetaan tuolta niin kuin 100 yksikköä tuolta vedentuotantolaitokselta tuohon niin kuin paineellistettuun talousvesiverkostoon, niin vesihanoista pitäisi siellä ihmisillä tulla 100 yksikköä sitä samaa, täysin samanlaatuista ja samassa olomuodossa olevaa niin kuin ainetta. Ja taas edelleen, kun me tehdään niitä päätöksiä, pumpata sitä ja ohjata sitä siellä verkostossa, ne on tiedostettuja päätöksiä, ja joita me mitataan siellä. Ja silloin taas, kun puhutaan poikkeamahavainnoinnista, niin silloin siinä kohdassa totta kai me havainnoidaan myös se poikkeama, jos se poikkeaa siitä, mitä me ollaan suunniteltu. Ja tässä me tullaan siihen kysymykseen, että tekoäly havaitsee niitä poikkeamia, koska se pystyy hallitsemaan niin paljon niin kuin sitä isoa datamääriä. Mutta jos vielä kiteyttää tämän, että mitä mahdollisuuksia meillä tässä on se, että kun tässä meidän systeemissä tosissaan laatumäärä ja olomuoto ei optimitilanteessa muutu prosessissa, kun puhutaan siitä, kun se vesi lähtee sieltä vedenpuhdistuslaitoksesta sinne verkostoon luonnollisesti ennen sitä, ja siellä vedenpuhdistuslaitoksessa se muuttuu totta kai, mutta jos me puhutaan nyt tästä niin kuin verkoston hallinnasta tässä vesihuoltoverkostossa, niin siinä laatun, määrän ja olomuodon pitäisi pysyä samanlaisena sinne kuluttajapisteeseen asti. No, tässä tullaan siihen tekoälyn hyöty. Tekoäly on erittäin hyvä havaitsemaan poikkeamat siellä sitten tässä prosessissa ja verkostossa. Tällä hetkellä vielä, niin kuin tuossa lukeekin, että tämä reaaliaikainen laadun mittaus on aika kallista, mutta mä uskon, että se tulee yleistymään, jolloin me pystytään myös mittaamaan siellä verkostossa niin kuin laadussa tapahtuvia muutoksia niin kuin eri mittauspisteissä. Mutta tällä hetkellä me pystytään jo nyt havaitsemaan määrässä tapahtuvia muutoksia. Eli sitä, että meneekö siellä vesiverkostossa vettä kyseisellä painepiirillä tai alueella sen verran, kun sinne on suunniteltu. Ja jos se poikkeaa, niin järjestelmä heti nostaa lipun pystyyn, että nyt täällä on jotain tapahtumassa, joka muodollisesti voi indikoida esimerkiksi, että siellä on vuotoa syntymässä sinne kohtaan sitä verkostoa. Meillä on erittäin hyvä tilanne se, että nämä mittalaitteet meillä tässä verkostossa, jos mä ajattelin taas tuohon paperiprosessiin, niin siellä on hyvin, niin kuin sieltä alkupäästä sinne niin kuin siihen kartonkiin, niin ne mittalaitteet on erilaisia siellä, koska se olomuoto on muuttunut. Meillä, koska se olomuoto pysyy samanlaisena, niin meillä on hyvä tilanne, että nämä mittarit yleensä tyypillisesti, jos puhutaan määrän mittaamisesta, niin mittaa samoja suureita, litraa sekunnissa, kuutiota tunnissa, eli voi saada sieltä sitä vesimäärätietoa tai sitten tätä virtaamatietoa, mikä on erittäin hyvä asia. Ihan kaikki mittarit käytännössä siellä on sitten vesitornissa, paineenkorotusasemassa, mitta-asemassa tai etäluettavassa vesimittarissa, niin ne kaikki mittaa samoin suureita, jolloin meillä on mahdollisuus saada sieltä verkostosta nyt tuo valtava mittausdata, mitä mä tuossa kerroin, eli 340 miljoonaa datariviä samasta asiasta mitattua asiaa, mutta eri kohdissa sitä prosessia. Meillä Suomessa tämä tekoälyliitto on sellainen hyvä puoli, että meillä näiden ulkopuolisten tekijöiden vaikutus on varsin rajallinen. Ja mitä se mä sitten haen on se, että koska meillä tyypillisesti maatalous ei käytä vesihuoltolaitoksista tulevaa puhdistettua vettä, vaan Suomi tuhansien järvien maana, niin me pystytään pumppaamaan sinne maatalouteen se vesi sieltä läheisestä järvestä. Kun me mennään sitten tuonne vaikka Etelä-Eurooppaan, niin siellähän sitten, kun niin kuin kaikki me tiedetään, on hirvittävän paljon vähemmän järviä ja kaikkia lampia ja jokia vastaavia, niin siellä sitten sieltä vesihuoltolaitoksista tulee se vesi sinne, myös sinne niin kuin maatalouteen ja tällaiseen niin kuin puutarhojen kasteluun ja vastaavaa. Ja kun me mennään jonnekin Kreikka, Espanja, niin siellä voi olla vaikka lähestulkoon 85% siitä vedestä, mitä se vesihuoltolaitokset menee, niin menee sitten tällaiseen niin kuin maatalouteen ja tällaiseen puutarhahoitoon ja vastaavaan.
No se taas tarkoittaa meille sitä, että meillä tässä ulkopuolisia muuttujia on varsin rajallinen määrä. Eli meillä niin kuin tällainen lämpötilan vaihtelut tässä niin kuin ulkolämpötilassa ei vaikuta ihan niin tolkuttomasti siihen, niin kuin tähän niin kuin siihen vedenkulutuksen vaihteluun. Mutta se mitä tietysti meillä tulee, niin meillä tulee tällaisia, että meillä on noita juhlapäiviä ja vastaavia, jotka sitten vaikuttaa tähän niin kuin käyttöön. Eli jos me ajatellaan, että otetaan tai loma-aikoja tai vastaavia, jos me otetaan vaikka esimerkkinä ruka viikolla 8, 9 tai 10, niin luonnollisesti siellä rukalla se veden kulutus viikolla 8, 9 ja 10 on merkittävästi suurempi kuin viikolla vaikka 37, koska pääkaupunkiseudun ja muiden alueiden niin kuin hiihtolomat tulee sinne. Mutta nämä meidän on saatava sinne mukaan, jotta me saadaan siitä täysin niin kuin luotettavaa niin kuin näiden ulkoisten tekijöiden vaikutus. No heikkouksia, mitä meillä on tässä niin kuin tekoälyn soveltamisessa, niin ensimmäinen on se, että täällä on useissa järjestelmistä tätä dataa. Eli millä me varmistetaan se, niin kuin se datan niin kuin laatu ja se data on niin kuin yhteismitallista. Eli tämä korostuu meillä se, että jos ajattelisi tätä, että garbage in, garbage out, eli jos me laitetaan sinne niin kuin huonoa dataa tuonne niin kuin meidän järjestelmään, niin me saadaan sieltä huonoja tuloksia ulos. Ja sitä kautta meillä on niin kuin tärkeä asia se, että se data, mitä sinne tuodaan sisään, niin se data on laadukasta. Ja se on yksi asia, jota voidaan käyttää jo ensimmäisessä tässä tekoälyjutuissa, on se, että me saadaan tämä niin kuin data niin kuin valifioitua ja puhdistettua sellaiseen kuntoon, että se data, jota me otetaan sisään, niin se on varmasti niin kuin kunnossa. No, mä mainitsin jo tämän reaaliaikaisen laadunmittauksen kalleuden, mutta mä uskoisin, että se on tulevaisuuden asia, joka tulee varmasti yleistymään. Etäluettavissa vesimittareissa akkutoimisuus rajoittaa jo sitten sen datan hyödyntämistä. Me emme sieltä saa sitä täysin reaaliaikaista dataa kovinkaan helposti, koska jos se laitettaisiin niin usein lähettämään ne akkutoimiset laitteet, niistä loppuisi akku. No, sitten oli tämä maininta tästä ulkopuolisten niin kuin vaikutukset vedenkulutuksen, jäteveden laatuun, juhlapäivät, sää, vastaavat tällaista. Meillä on ehdottomasti kriittisen infrastruktuurin asettama luotettavuus ja kyberturvavaatimus. Meillä on erittäin huoltovarmuuskriittinen niin kuin ala. Eli jos mä ajattelisin sitä, että kun meillä oli tuossa mainitsin tuosta paperiprosessin, se on yritykset ja suljettu järjestelmä ja näin. Jos me oltaisiin tällaisessa maailmassa, näillä pelimerkeillä, jotka meillä nyt on, niin näitä tekoälyratkaisuja olisi varmasti jo käytössä paljon enemmän meillä. Mutta meillä on luonnollisesti, kun tämä on kriittinen infrastruktuuri ja huoltovarmuuskriittisyys, niin se korostuu siitä, että me emme saa sieltä, me emme pysty tekemään asioita ehkä niin nopeasti kuin tekniikka sen mahdollistaisi. Ja sitten ehkä viimeisenä tämä, että IoT-datan osalta ei ole vielä paljon tällaisia kaupallisia generatiivisia AI-malleja. Että Robert puhui tuossa äsken noista tällaisista transformereista, eli muuntajamalleista, ja tyypillisesti se haaste on ollut siinä, että kun tätä opetusdataa, mistä Robert äsken puhui, niin sitä on käytetty tällaista niin kuin netissä olevaa avointa dataa, ja silloin on ollut tekstipohjasta, ja silloin on pystytty luomaan tällaisia kielimalleja, kun taas sitten vastaavasti niin kuin tässä IoT-maailmassa tai tällaisessa automaatiomaailmassa, missä me pyöritään, niin se datahan on sen tässä tapauksessa vesilaitoksen oma omistamaa, ja sitä ei ole sillä ollut käytössä niin paljon. Mutta nyt on sitten tullut tällaisia erityyppisiä niin kuin muuntajamalleja, jossa erityyppisellä IoT-datalla ollaan pystytty sitä niin kuin opettamaan niitä järjestelmiä. No jos mietitään, Robert puhui ensimmäisenä tästä koneoppimisesta, eli machine learningistä. Kun me mietitään sen vahvuuksia, se on erittäin luotettava, kun tämä malli on helposti hahmotettavissa. Se on erittäin hyvä, kun on paljon tarjolla luotettavaa dataa. 340 miljoonaa datariviä. Se on todella luotettava. Me päästään meidän aluemittausjärjestelmässä reilusti yli 95% niin kuin luotettavuustasoa. Mutta se on heikko silloin, tämmöinen koneoppiva malli.
jos meillä ei ole käytössä paljon sitä dataa. Se malli ei saa olla kauhean kompleksinen. Ja sitten se on aika vaikeasti toteutettava, jos se on eri formaateissa. Eli jos siellä on kuvia, tekstiä, video, kaikkea tällaista, niin se on oikeasti aika vaikea tehdä tällaisella koneoppivalla mallilla. Se on hyvin työläs. Sitten ollaan aika lähellä sitä, mistä Robert puhui jo näistä niin kuin deep learning, tällaisista niin kuin neuroverkkomalleista. Mutta on hyvä esimerkki sellainen, johon tämä koneoppiva malli ei kyllä oikein hyvin toimi, on pörssikurssien ennustaminen. Eli tässä meillä sopivasti eilen oli Yhdysvaltain presidentin vaalit ja vaihtui taas Donald Trump takaisin presidentiksi, niin mä en usko, että mikään koneoppima malli pystyisi määrittelemään, että kun New Yorkin pörssi tänään aukeaa, että miten pörssit käyttäytyy, koska niihin vaikuttaa niin moni asia, ulkopuolinen tekijä, niin moni sellainen asia, jotka ei välttämättä ole edes niin kuin järjellä pääteltävissä, jolloin niin kuin, tämä on niin hyvä esimerkki siitä, että koneoppiva malli ei onnistu niin kuin pörssikurssien ennustamiseen, mutta se onnistuu erittäin hyvin tällaiseen, eli mitä me ollaan tehty, eli mun mainitsema tämä aluemittausjärjestelmä. Eli talousveden aluemittaus. Tämä on äärimmäisen niin kuin toimiva malli. Tämä on käytössä jo niin kuin reilusti yli 10 vesilaitoksella. Ja me käytetään siinä tällaisesta, niin kuin me kerätään kaikista käytettävissä olevista niin kuin mitta-asemista tietoa. Me pistetään se tuollaiseen singular spectral analysis malliin ja niin kuin mä sanoin, että siinä on reilusti yli 95% luotettavuus. Ja sitä kautta pystytään niin kuin reaaliaikaisesti hallitsemaan vuotoja ja reagoimaan verkostossa tapahtuviin poikkeamiin. Ja toi on ihan oikea screenshotti, minkä mä nappasin yhdeltä vesilaitokselta. Eli keltainen viiva on koneen tekemä ennuste ja sininen on kyseisiltä ajoilta tullut toteuma. Ja kuten huomaatte, ne menee ihan yksi yhteen. Keltaista ei ole siis kukaan ihminen manipuloinut mitenkään. Tuo on puhtaasti koneen luoma ennuste siitä, miten tuolla kyseisellä alueella vedenkulutus pitäisi mennä. Ja jos ei kaikille ole tuttu, niin monttuhan tuolla on niin kuin, tuolla alhaalla on se, että kello on siinä vaiheessa noin niin kuin kello 0 yöllä. Sitten sen jälkeen ihmiset heräilee siinä aamulla about-terallaan samaan aikaan. Ne lähtee sieltä sitten kouluun ja töihin ja vastaavaa. Ja sitten huomaa, että tuolla illalla tulee tuollainen valtava piikki. Kaikki menee samaan aikaan saunaan ja suihkuun ja pesee hampaita ja sitten kaikki menee samaan aikaan nukkumaan. Ja nyt te huomaatte, että millä tavalla se vaan ainoastaan se poikkeaa sitten tuossa viikonloppusi tässä tapauksessa. Eli viikonloppusi sitten se menee tasaisemmin siellä se ihmisten niin kuin tämä käyttäytyminen, jonka vaikutus on suoraan siihen vedenkulutukseen. Mutta tämä on erittäin hyvä esimerkki siitä tällaista tekoälyratkaisusta, jossa koneoppivalla pystytään, niin kuin, kun tuodaan sieltä automaatiojärjestelmistä se data tonne ja pyöräytetään se tuolla, niin pystytään luomaan tällainen hyvin tarkka malli, jolla me pystytään hyvin nopeasti reagoimaan siihen niin kuin, siellä verkostotietoon. Toinen ehkä sellainen mielenkiintoinen havainto, jos tästä sen verran vielä sanoo, se, että jos me otetaan 20 tuollaista aluetta ja poistettaisiin tuosta toi keltainen, toi niin sanottu ennuste, tuosta tuo koneen tekemä ennuste, niin olisi pirun vaikea sanoa, että toimiiko nuo alueet. Ne näyttää suhtkot samanlaisilta, mutta ihminen niin kuin silmällä, kun sä katot, niin niitä on niin kuin vaikea havainnoida. Mä joskus demonstroinkin viime vuonna Belgiassa yhdessä tilaisuudessa ja heitin 4 tällaista noita sinistä, missä oli pelkkä toi toteumakuva ja sanoin, että mikä näistä alueista toimii ja mikä ei. Yksi niistä alueista oli siis semmoinen, joka oli hälyttänyt. Ei kukaan katsoja, vaikka kaikki oli vesipuhaltoalan ammattilaisia, kyennyt sanomaan. Kaikki veikkas väärää, koska tuo käyrästö liittyy siihen, että mikä on niin sanotusti sen alueen demografia, että millaisia, ketä siellä asuu ja onko siellä tehtaita ja onko siellä toimistoja ja tämän tyyppistä. Eli tämä järjestelmä kyllä pystyy sen niin kuin luomaan siitä sen näkemyksen, että mitä toi pitäisi olla. No, haastehan siinä on se, että sit kun lähdetään menemään monimutkaisempiin malleihin, niin seuraava, mistä niin kuin Robertkin puhui, olisi ollut toi niin kuin deep learning, mutta mä hyppään sen suoraan tästä yli mun esityksessä, koska mä uskon siihen, että sit se seuraava vaihe, jos meillä olisi tämä generatiivisen tekoälyn hyödyntäminen tässä vesihuollossa, mutta toki pitää muistaa, että täällä generatiivisessa
tekoälyssä siellä taustalla on sitten nämä Robertin mainitsemat neuroverkkomallit ja sellaiset siellä taustalla, mutta mä en mene niihin, sen syyn meni tuossa mun jutussa enemmän. Mutta siellä on sitten generatiivisesta tekoälystä on tullut tällaisia valmiita muuntajamalleja. Ja esimerkiksi vaikka Googlelta tai OpenAIlta. Ja niissä on käytetty sellaista systeemiä, että oliko se joku 200 miljardia datapistettä ja 100 miljoonaa riviä parametria niin kuin ohjelmassa. Eli ne on aivan valtavalla IoT-datamassalla opetettu järjestelmiä. Ja sitten ne pystyy niin kuin luomaan tämmöisiä trendejä, jotka on jo valmiiksi opetettu ja joita sitten pystytään itse sitten opettamaan tarkemmin. No hyviä esimerkkejä, mitä meidän alalla voisi olla sovelluksia tällaisen generatiivisen tekoälyn hyödyntämiseen vesihuollossa, on ennakoiva kunnossapito, eli se pystyy ennakoimaan pumppaamoiden viat etukäteen ja se pystyy jopa kertomaan sen, että mikä siellä pumppaamossa mahdollisesti vikana, jolloin silloin se huoltomies kun menee sinne, niin se pystyy ottamaan ne tarvittavat varaosat mukaan. No se pystyy sitten vedenpumppaus pystytään optimoimaan, voidaan luoda malleja sitten, jotka optimoi veden pumppausta. Sehän perustuu tuohon, mitä mä äsken kuvasin, toi alueet, veden kulutus, niin jos se meidän painepiiritasolle, niin sitten pystytään niinku arvioimaan se, että paljon vesitorneissa pitää olla vettä, jotta se riittää kullakin ajan hetkellä. Mutta sitten pystytään totta kai tulevaisuudessa, kun reaaliaikainen veden laadun mittaus tulee, niin pystytään näitä poikkeamankin siellä havainnoimaan paljon helpommin generatiivisen tekoälyn avulla. No millä tavalla sitten tämmöinen generatiivinen tekoäly muuntajamalli toimii, sitä dataa kerätään sieltä. Mä mainitsin tuon esikäsittelyn. Tuo data voidaan siis kerätä mistä tahansa automaatiojärjestelmästä, mistä tahansa IoT-järjestelmästä. Edelleen muistakaa, kun mä alussa mainitsin, että kun ne mittaa samaa suuretta, niin se on sinänsä tässä meidän alalla todella niin kuin fiksu juttu, että kun sulla on vain turvalliset integraation rajapinnat kunnossa, niin sä voit sen dataa kerätä sieltä eri järjestelmistä. No se data esikäsitellä, eli mitä se taas tarkoittaa on se, että esimerkiksi vaikka etäluettavissa vesimittareissa, niin me ollaan huomattu, että läheskään kaikki niistä mittareista, kun ne lähettää sitä dataa, niin se data ei ole niin kuin oikeanlaista. Siellä voi olla virheellistä dataa, jolloin tällaista virheellistä dataa ei kannata tuoda sinne niin kuin järjestelmään, vaan enemmänkin kannattaa tehdä niin, että se virheellinen data putsataan sieltä pois ja sitä jatketaan sitten, muunnetaan sen oikean niin kuin datan perusteella, mitä se olisi se 100% data sitten siellä. Se on paljon parempi malli kuin se, että me tuodaan virheellistä dataa sinne. Eli taas garbage in, garbage out. No sitten se muuntajamalli analysoi tämän esikäsittelyn dataa. Se käyttää tällaisia monimutkaisia neuroverkkoja sieltä taustalla, jotka tunnistaa erilaisia kuvioita. Sitten se tekee siitä ennusteen tästä niin kuin kerätyn datan perusteella. Ja sitten sen jälkeen sen ennusteiden perusteella me voidaan jopa ohjata sitä automaatiojärjestelmää, millä tavalla se sitten sieltä pumppaa ja täyttää näitä vesitorneja. Se vahvuus on siinä, että tämä pystyy käsittelemään rinnakkain niin kuin valtavaa määrää dataa näistä niin kuin automaatio- ja IoT-sovelluksista. Ja mitä se tarkoittaa sitten, että kun meillä on se malli siellä, niin sitten siinä vaiheessa me päästään tällaiseen hienosäätömalliin, eli me voidaan sitten sillä niin kuin tarkemmalla, eli jos me otetaan tuollainen muuntajamalli käyttöön, jossa on niin kuin olemassa olevia tuollaisia malleja, niin sitten me voidaan sillä niin kuin vesihuoltolaitoksen omalla datalla sitten tehdä tällaista fine-tuningia, eli sitten hioa sitä niin kuin mallia toimimaan niin kuin oikein. Ja se mitä me tällä hetkellä ollaan nyt tekemässä, niin Oulun yliopiston ja Lappeenrannan LUTin kanssa ollaan tekemässä, eli me pyritään luomaan tästä generatiivisesta AIsta niin luotettava tähän aluemittaukseen, joka ottaisi huomioon myös täällä tällaiset niin kuin, juhlapäivät ja lämpötilat ja tällaiset kausivaihtelut, jotta me päästäisiin tilanteeseen, että me voitaisiin korvata toi meidän koneoppivalla algoritmilla tehty aluemittausjärjestelmä tällaisella generatiivisella tekoälyllä tehty vastaava. Ja nyt meillä on loistava tilanne siinä. Meillä on käytössä valtavasti dataa ja meillä on käytössä erittäin hyvä tällainen referenssiarvo. Eli meillä on niitä olemassa olevia aluemittausjärjestelmiä. Ja nyt me sitten pyritään opettamaan tätä generatiivisen tekoälyn näitä muuntajamalleja niin, että me päästään siihen luotettavuuteen, että se on vähintään yhtä luotettava kuin se meidän koneoppivalla algoritmilla tehty malli.
Ja sitä kautta sitten me pystytään tekemään näistä huomattavasti niin kuin, kompleksisimpia ja huomattavasti parempia. Ja sitten varsinkin tärkeänä se, että kun me saadaan tehtyä se niin luotettavaksi, niin me voidaan mahdollisesti tulevaisuudessa korvata tämä meidän toi vedenohjausjärjestelmä, joka sitten ohjaa automaattisesti, mitä meillä oli siis HSY-käytössä, mikä nyt on tulossa Quvesille käyttöön, joka ohjaa sitten myös sitä niin kuin automaatiojärjestelmää sieltä taustalla. Vielä tällä hetkellä tätä meidän aluemittausjärjestelmässä olevaa dataa me ei pysty sellaisenaan käyttää siinä niin kuin vedenohjausjärjestelmän niin kuin ohjauksessa. Me pystytään sitä erittäin hyvin käyttämään niin kuin vuotojen paikallistamisessa, tämän tyyppistä. Mutta sitten kun me päästään tähän generatiivisen tekoälymalliin tässä, niin me uskotaan, että me pystytään korvaamaan myös se niin kuin tämä veden ohjaus ja veden tuotanto sillä, koska silloin se ottaa vielä laajemmin huomioon näitä erilaisia muuttujia siellä. Mut jos yhteenvetona vielä miettii, niin tässä on hillitön potentiaali tässä tekoälyssä tänne vesihuoltolaitoksille. Meillä on paljon porukkaa, jotka ei ole eläköitymässä tuolla, niillä on paljon hiljaista tietoa. Me ollaan vähän kaikki tiedetään se, että meidän alalle ei välttämättä ole ihan kaikkein helpointa saada kaikkein parhaimpia asiantuntijoita, ainakaan kaikkein pienimpiä vesilaitoksia. Mutta jos me pystytään niin kuin järjestelmien avulla luomaan sitä niin kuin älykkyyttä sinne ja siirtämään sitä niin sanotusti hiljaista tietoa sinne niin kuin koneelle, niin se tekee niistä järjestelmistä luotettavampia. Talousveden aluemittaus on jo olemassa oleva järjestelmä. Sen pystyy ottamaan käyttöön mikä tahansa vesilaitos käytännössä. Se on skaalautuva tällä hetkellä. Siitä on hyvä lähteä liikkeelle. Mä suosittelen, että siirrytään näissä haastavammissa järjestelmissä suoraan tästä deep learningista tähän generatiivisiin tekoälysovelluksiin. Ja niin kuin se, mitä tuossa mainitsinkin jo, että kun lähdetään ensimmäisen miettimään, missä tarvitaan sitä, niin on tällainen luotettava tekoälypohjainen vedenohjaus ja älykäs pumppaus. Sillä me tullaan säästämään mielettömästi niin kuin hiilijalanjälkeä ja energiakulutusta säästämään energialaskuista tämän tyyppisissä. Mutta vasta siinä vaiheessa, kun tämä generatiivisen tekoälymalli on yhtä luotettava kuin tuo koneoppiva malli. Ehdottomasti reaaliaikainen laadunmittaus. Mä toivoisin sitä, että nämä laadunmittausta tekevät niin kuin mittalaitteet koko ajan paranisi, ja totta kai kun teknologia kehittyy, ne halpenee. Ja varsinkin, että me päästäisiin jossakin niin kuin verkostojen niin kuin siellä päissä, missä vesi vaihtuu vähemmän, niin näkemään se, että onko se laatu siellä edelleen yhtä hyvää kuin sieltä, mitä se on lähtenyt sieltä vedenpuhdistuslaitokselta. Mutta siis tosissaan tämä generatiivisen tekoälyn malli havaitsee niitä kyllä sen nopeasti. No, jäteveden vuotojen paikallistaminen yhdistetään vaikka redox-potentiaalia ja johtokykyä ja lämpötiloja ja näitä ja pystytään tällaisilla. Eli silloin kun me puhutaan laadun mittaamisesta, niin se harvoin on yksi parametri, tai siis se ei koskaan ole yksi parametri. Ja niin tämä järjestelmä kykenee, niin kun me yhdistetään useita parametreja ja luodaan sinne malleja taustalle, niin se kykenee sitten löytämään sieltä näitä niin kuin vuotoja. No sitten on tämä viimeinen, mikä on myös sellainen, toki tässä nyt sitten varmaan tässä viimeisessä kohdassa on myös vähän tästä regulatiivistakin, että kenen vastuulla nämä sitten on nämä niin kuin kiinteistöissä olevat etäluettavat vesimittarit, mutta koska niitä on sitten voi olla keskisuurellakin vesihuoltolaitoksella tuhansia, niin me päästään sieltä myös kiinni siihen niin kuin näihin kiinteistöjen sisäisiin vuotoihin. Eli jos jossakin käyttöpaikassa, jossain kiinteistössä lähtee poikkeava niin kuin vedenkulutus kasvamaan, niin me saadaan sieltä tämän generatiivisen tekoälyn autta niin kuin tieto siitä, tai tekoälyn kautta yleensä tieto siitä, että nyt täällä jotain poikkeavaa tapahtuu, ja voidaan hälyttää sitten sitä kiinteistöomistajaa, että tarvitsisi varmaan jotain tehdä, tai toki voihan olla joku selitys, että miksi heillä nyt on lähtenyt tämä vedenkulutus valtavasti kasvamaan, mutta ainakin se, että ei pääse tällaista kiinteistön sisäistä vuotoa siellä tapahtumaan ja sitä kautta pilaamaan sitä niin kuin kiinteistöä. Mun loppukaneetti on tässä se, että tämä tekoälystrategia kannattaa ehdottomasti kytkeä osaksi vesilaitoksen muuta strategiaa. Nämä hankkeet vie vuosia, jolloin niiden aloittamista ei kannata siirtää niin kuin liian pitkälle. Eli kannattaa aloittaa ainakin vähintään niin kuin suunnittelu, strategian tekeminen, keskustelu, mitä nämä voisi olla. Ja ehdottomasti kannattaa valita sitten se kumppani,
kenen kanssa parhailla näitä ideoita ja sen pohjalta sitten luoda tämä roadmap tälle kehitykselle. Sitten vielä meillä vähän yhteenvetoa, että miten sun mielestä tai SAPin mielestä pitäisi ottaa huomioon tässä tekoälyn soveltamisessa liiketoiminnalla? Joo, ensinnäkin pakko sanoa, että ihan älyttömän mielenkiintoista. Mä näissä abstrakteissa teorioissa aina pyörin sitten, miten nämä sovelluskohteet oikeassa elämässä, niin kuin, miltä ne näyttää ne mahdollisuudet. Ja itse tietenkin veden kuluttajana, niin hienoa nähdä, miten näitä asioita mietitään. Ehkä näin niin kuin laajemmin näin niin kuin liiketoiminnan alueella ja tekoälyn soveltamisessa. Yksi päällimmäinen tietenkin, mitä aina mietitään, on tämä eettisyys ja vastuullisuus. Tulee käytännössä aika pitkälti siitä, että minkälainen se data on ja mitä siellä ennakkokäsitteet siellä datassa saattaa olla. Ei ehkä vesimittareissa, mutta netissä pulloillaan kuitenkin, jos siellä on koulutettua, niin periaatteessa ne vanhat niin kuin historian nämä semmoiset stereotypiat, niin vaan vahvistuu sitten myös tekoälyssä. Mainitsit ton datan laadun, datan saatavuuden. Tietenkin sen sovelluskohteen kannattaa miettiä sen mukaan, että onko se data minkä saa, onko se riittävän laadukasta ja onko sitä dataa edes saatavilla siihen käyttötarkoitukseen. Puhutaan näissä asioissa olemassa olevista prosesseista, käytännöistä ja olemassa olevista järjestelmistä, niin kuin tälläkin alalla, niin miten sen tekoälyn saa pumpattua siihen päälle tai keskelle niin, että se vahvistaa käytännössä olemassa olevia käytäntöjä ja prosesseja. Kannattaa miettiä se takaisinmaksuaikaa, että kyllä me niin kuin mietitään asiakkaiden kanssa aina sitä, että mistä saa sen parhaimman tuoton ja miten sitä pystyy laskemaan, että se kuuluu näin niin kuin perustapoihin. Ja sitten ehkä viimeinen osaajapula, mainitsit kans jo niin kuin tällä alalla, mutta sitten niin kuin tekoälyn puolella sitten taas, että kyllähän se osaaminen vahvistuu koko ajan, mutta sitä on vähän kuitenkin olemassa, varsinkin ne, jotka osaa ja hanskaa sitä uusinta teknologiaa. Tämmöisiä on niinku sellaiset yleisöt, mitä aika paljon tulee itse pyörittyä. Ja mä malta olen mainitsematta sitä, koska sä oot Robert tässä, että mehän lanseerattiin tuossa joulua ennen meidän Aquavision-järjestelmä tuonne SAPin storeen. Ja se kertoo vaan siitä, että me ollaan Suomessa oikeasti todella edelläkävijöitä tässä niin tekoälyn hyödyntämisessä vesihuollossa. Me aloitettiin keskustelut joku 3 vuotta sitten teidän kanssa, kun oltiin tuolla Barcelonassa tällaisessa vesitapahtumassa. Ja siellä sitten tämä teidän vesipuolen vetäjä, espanjalainen kaveri Miguel Garbo, niin hän kävi läpi sitä, että te olitte evaluoinut todella paljon näitä erilaisia ratkaisuja tuohon, mikä voisi tulla osaksi tätä SAPin tällaista vesipuolen niin kuin globaalia ratkaisua. Ja me sitten päädyttiin tähän ja me ollaan tietysti hirveän ylpeitä siitä ja tietysti ylpeitä koko niin kuin suomalaisen vesipuolenkin kannalta, että me ollaan päästy tuollaiseen niin kuin noin ison markkinapaikkaan ja noin ison niin kuin toimia maailman suurimman niin kuin B2B-ohjelmistotalon niin kuin tällaiseen globaaliin markkinapaikkaan mukaan. Että samaan aikaan kun tässä kuvattiin, että me ollaan ehkä Suomessa vielä osa vesihuoltolaitoksista on vielä niin kuin tässä matkan alussa, niin on hyvä huomioida, että kun me otetaan vaikka HSY esimerkkinä täällä, jos mainitaan yhtenä vesihuoltolaitoksena, niin he on ihan ehdottomasti niin kuin maailman johtavia tässä. Ja HSY paljon seminaareissa puhuu siitä, että heidän vedeohjausjärjestelmä on maailman paras tällä hetkellä. Että siinä mielessä voidaan olla kaikki suomalaiset ylpeitä. Mutta hei, kiitos teille kaikille, ketkä olette siellä linjoilla ollut. Ja toivottavasti tämä tilaisuus oli teille antoisa ja olkaa meihin yhteydessä. Voi olla Robertiin tai muun yhteydessä sitten, tai kenen vaan meillä Liningin myyjistä tai alueen henkilöistä ja heidän kautta sitten saa lisätietoa. Että mun puolesta ei muuta kuin kaikille. Kiitos vielä kerran ja erittäin hyvää kevään jatkoa. Kiitos ja mukavaa vuoden jatkoa.